Mä sanon tuossa, mä en saa sitä kasvua kiinni. Jos saa pois, se saa takaisin. Mulla on aina ollut se ongelma. Tän on ennemminkin, että saa takaisin, mutta se ei saa pois. Yrittää. Niin, täällä vaatiassa. Ja itse asiassa, jos nyt mennään siihen pilkun viilaamiseen, niin se ei ollut, se on varmaan niin kuin 4,5 pakkaa tai jotain. Se on inauksen verran vielä yli siitä, mutta mä nyt en siitä tietenkään. Joo. Että? Kyllä. Tässä on semmosia Katsokaa meidän siivua. Tässä on tehtävässä vielä 2 ja joku ajatus menee väärin. Eero. Kattoo tää. Siitä näistä vihreä tulee tänne. Niin. Mutta painan tässä. Sitten kattoo ne kertaa. Ja vielä tästä. niin, että se on Rubikin kuutio. Isot pitemmät naulat ei voi tehdä energiatehostamaan sen yleen. Niin se on, joo. Joka villalla, että on näin. Niin. Jaa, tuo ei voi olla koskeessa. Minunkin meni, että toi puurengas tuolla rahassa pakkaa. Ja sitä pystyisi mikä tuo puurengas tuossa rahalla, niin mikä on. Ja pakkohan sillä jommassa kummassa sauma on. Ei vaan niin. Ei se ole. En usko. Sitten on 2 verran. Niin, että se on molemmat asiat. Joo. Tässä on siinä punaisia. On siis melko koko Nuori tyttö, jos on päälle, niin kyllä mun sisustakin pitäisi olla. Niin. Tulee. Siinä on punainen valo. No niin. Naulat irti toisesta.
vaihtaa tämän jälkeen toisaalle, koska nyt tulee semmoinen, missä olisi 4 väriä. Punaista, sinistä, vihreätä, keltaista ja semmoista ei ole. Johon me vielä löydetään vaan. Se pitäisi mä näin sellaisen. Yhden se käy. Oliko siellä sinistä? Joo. Tämä ei käy. Vähän puoleisesti näitä, missä kun me käytettiin niitä niin paljon tuonne Suomen sisäpuolelle, näitä missä ei ole sitä keltaista. Niin se voi olla joskus vaikea. Joo, melkein menisi tuonne tuo. Nyt tuli se 3 sinistä, niin se jäisi seuraavassa kohdassa. Huhtikuun 18. ja kesäkuun 16. välisenä aikana. Kilpailussa haettiin joko aivan uutta pulmapeliä aiemmin kehitetystä toiminnallisuudesta lähtöisin olevaa innovaatiota. Meitä oli 3 tuomaria. Minä, Matti Linkola, Vesa Timonen, joka on Suomen ehkä tämän hetken tehokkain pulmakehittäjä, ja Tuomas Lindén, joka täällä myy omia rakentamiaan ja muita pulmia. Kilpailijoita oli kaiken kaikkiaan 5 kappaletta, ja näitä kilpailikohteita tuli 9 kappaletta kaiken kaikkiaan. Kaikki kilpailun tulleet olivat hyviä ja kehittelijöiden kannattaa ehdottomasti jatkaa pelien ideointia sarallaan. He ovat tervetulleita mukaan FPP Finnish. Niin no, tässä oikeastaan pitäisi olla FPA, Finnish Puzzle Association, joka kokoontuu vuosittain tämmöiseen suomalaiseen pulmatapaamiseen. Kiitos kaikille osallistumisesta. Minä esittelen nyt vaan palkintojen 2 parhaaksi valittua pulmaa. Ja jos täällä on paikalla henkilöitä, jotka eivät nyt näiden 2 joukossa ole, niin olen tuolla pöydän ääressä kertomassa meidän tuomariston näkemyksiä heidän pulmistaan. Tässä porukassa 3 pohdittiin näitä hommia ja toiseksi valittiin Kari Keurulaisen Muurin, jota Kari on kehittänyt pitkälle, ainakin 10 vuoden ajan, jos mä oikein tajun vielä pitempään. Todettiin, että se oli tosiaan viimeistelty ihan viimeisen päälle sisimmälle kehitetty kaikista kilpailupeleistä. Kiva peli, mutta enemmän muistipeli kuin pulmapeli. Kallis valmistettava, siksi varmaan markkinointityö ei ole tuottanut tulosta. Ilmeisesti esitetään, että amerikkalainen Big Fun firma on ottamassa tuotantoon kaksinpelejä ja voisi olla innostunut. Ja meiltä nyt saa yhteydenotot tämän pelin kuvat lähettää Tanja Thompsonille Kanadaan. Mahdollisesti voisi kehittää vielä Suomessa joku toisen firman alulla.
alussa. Tämä siis ei varsinaisesti ole pulmapeli, jota me haettiin, vaan tämä on seurapeli tai kaksin peli. Mutta idea on edelleen kehittämisen arvoinen. Ei siinä oikeastaan kehitettävää ole, vaan markkinoinnin arvoinen. Voittajaksi pitkähkön keskustelun jälkeen ja 1 pisteen erolla valittiin Eero Ylipulli Vaasasta, Colorblind Nightmare, värisokean painajainen. Hän oli aluksi ilmeisesti käyttänyt voimakkaita värejä ja onneksi tässä lopullisessa pelissä oli hillittömät värit, joka oli varmasti etua. Todettiin, että tässä pelissä toteutuu se, että yksinkertainen tai siltä näyttävä onkin vaikea. Pulmapelinä kuuluisi pakkausongelmien luokkaan, vaikka hämäykseksi tehdyt on hämäykseksi tehty viivastoja. Viivat ovat hyvä idea hämäämismielessä. Ehkä ohuemmat viivat voisivat toimia paremmin. Tässä palissa toteutuu se, että yksinkertainen se tuli jo tulla kaikkeen toiseen kertaan. Tappipisteiden lisäksi voisi paloissa kenties olla hämäämistä lisääviä tappia muotoiset kolot. Hyvä idea, jota kannattaa ehdottomasti kehittää edelleen. Peliin olisi hyvä saada jokin visuaalinen teema, joka tekee siitä houkuttelevamman. Keskustelussa Vesa Timonen esitti, että keksijä Eero Ylipulli saa palkintoksi Vesa Timosen ja suomalaisen pulmakehittäjän jatkokehitystuen. Ja todella, jos täällä muita näiden lisäksi oli, niin nämä on tuossa pöydän ääressä, jossa voidaan keskustella näistä, miksi asia ei edennyt pitemmälle kuin tähän. Kiitoksia kaikille osanottajille. Vielä näytän täällä kuumeisesti ratkotaan pulmia ja saattaa mennä aivot solmuun. Aivot voi avata, pöyhiä auki ja taas jatkaa ratkaisua. Kiitos.